Tässä on näyttelyn vanhimpia pukuja 1900-luvun alusta. Oli paljon tämmöistä tummaa. Tämäkin on selvästi itse tehty. Täältä oulaisesta oleva ruskea puku on museosta lainassa. Tuolta Haapajärven museosta, mutta silloin käytettiin paljon tämmöisiä tummia, joskin myöhemminkin, mutta oli yleisempää tämä tummien pukujen käyttö. Häälahjan pöydällä on häälahjoja eri vuosikymmeniltä, niissä on pikkusen, mitä on jäljellä vuosikymmenten jälkeen tallessa. On astiastoja, astiaston loppuja ja on suurennoksia vanhoista hääkuvista. Joku tunnistaa sieltä sukulaisessa, mutta nimeä niihin ei ole haluttu panna. Tässä on valkoinen hääpuku vuodelta 1948 Kaustisilta. Erikoisuutena on, että tämä hääpukukangas on morsiamen veli tuon Amerikasta. Tätä on tämmöistä aika raskasta silkkiä, hyvin laskeutuvaa. Seuraava puku, mikä on tässä, niin on varmaan kanssa jostakin 40-luvulta. Ja siinä on myöskin hääkuva sitten näistä puvun omistajasta, morsiamesta ja sulhasesta. Että ihan tarkkaa vuosilukua ei ole tiedossa. Ja nämä kaikki hääkimput on tosiaan meidän oman kukkakaupan solmia. Kapiokirstu 1940 ja siellä on vielä tallessa käsivirkattuja. Pitsit virkattu käsillakaan noihin ja rekvisiittaa noista häähansikkaista ja hunnuista. Seuraava puku ei ole kans tietoa vuosilukua, mutta on kuulemma kirpputorin löytö, sen takia ei tiedä sitten sen iästä eikä omistajasta, mutta kaunis puku. Pianon takana on tämmöinen siitä erikoisuus. Tässä kaikki nämä kankaatkin on käsin tehtyjä. Tässä on kudottu, puikoilla kudottu villasta. Sitten on virkattu, varmaan puuvillasta. Ja kutomakoneella kudottu hääpukukangas. Ja itse sitten todella kaunis ja yksinkertainen puku siitä rakennettu. Vuosilukuja, no tämä on varmaan 60-luvulta. Tämä voi olla nuorempi tuo virkattu puku ja ehkä tuokin on semmoinen 60-70 vuoden tuotteita. Tässä nurkassa on sitten vähän uusimpia pukuja. Väristä jo arvaa, että ne on uusia, kun on pysynyt noin valkoisina. Ja sinnekin on hääkimppuna on vähän tuommoinen luonnonkukista koottu. Nyt jo vähän ripsahtanut kimppu. Ja tälläkin on tuo pitsipuvussa on myöskin omistajan valokuva tuolla sitten. Että minkä näköinen on ollut päällä tämä puku. Telineissä on jo sitten tämmöistä ostopukua käytetty hääpukuun. Ja myöskin miesten puku. Ollut kesähäät varmaan, kun ollut vaalea puku. Täällä on nurkka, jossa on sotilaskamppeissa. On sotilas ja Lotta. Heidän vihkimisensä seinillä on aitoja valokuvia sotilas. Puvussa ja Lotta-puvussa olevissa. Pöydälläkin on Lotta-kuppia. Nurkka on hyvä, koska tässä on isämaan puolestani oleva kunniataulu vielä. Ja luonnonkukkia on silloin niin käsissä kuin maljakossakin, että ei sota-aikana varmaan niitä kaupan kukkia paljon ollut käytössä.